Kulman Kalliolle, Kallio lähtee keskustaan, löytää sieltä Gain korinalta, Gain ei ota heittoa sieltä takas Kalliolle, Kallio kolmosessa, Kallio pommittaa heti kolmosen siitä sisään, heittokellossa aikaa Beili antamaan Nokia kaikurajaa. Hirvikoskelle jälleen kulmaukseen, juoksusta suora kolmonen, se on Hirvikosken toinen kolmonen tilanteeksi. 11 sekuntia vielä vielä hyökkäysaikaa, Pratt antaa Gaylle, Gay Nenoselle, Nenonen kaaren nupista kolmoseen, ja Nenonen lyö kolmosen sisään. Vanhempärin kädessä antaa sen Nenoselle, Nenonen kolmosessa, ja Nenonen tyrkää aika kovaa kolmosen. Nyt toki on vähän rauhoittaa peliä. Palaneri Hirvikoskelle, joka pelaa Lapovitsille kolmosen taakse. Lapovits kolmosessa ja se menee sisään. 15 sekuntia on ensimmäistä neljännestä jäljellä. Nokia jatkaa näköjään 3-2 paikkapuolustuksessa. Nyt kun Kravits ja Lapovits on sama aika kentällä. Ja eka kertaa Kirkasen pelaa sinne Korjalle. Korjalla syöttöön näppäinen väliin eristää pallon. Syöttää sen Vanerbergille, joka tuo pallon ylös löytää Dufaultin low postista. Hieno siellä syöttää. Ja nostaa tilanteeksi 16. Alexan vasta Viking, vaikea heikko, joka poistaa Vikingsiltä. Rätt ottaa niin sanotun levypallon, lähtee toisen suuntaan, löytää Vikings aivan vapaana kaaren takana. Ja Vikings toisen suuntaan. Taamo vastaan Nenonen, Mosti Kravits vastaan Dupont. Kravits ottaa hyppyheiton ja sehän laittaa sen sisään. Kori. Vikings nyt pallon kanssa. Hyvä pick and roll peli. Dupont tukenaan ja Dupont rollaa siitä. Antaa sen Harjulalle. Sitä kohdaa syötellään, millä annetaan. Kravits antaa lyhypaustista pallon vielä Starfussiin. Se on aika mielenkiintoinen tilanne nyt, että Malitsan puolustaa Brattia. Bratt on tunnetusti aika hyvä postipelaaja, mutta se ei tässä kohtaa vaikuta, kun jälleen Dupont tulee tekemään screenia. Kalliota vastaan. Nyt mennään postiin. Brad vastaan Bailey. Brad lähtee haastamaan keskustaan. Hyvä heittoharhautus. Vähän joutuu ottamaan kaatumaan. Nyt Brad puolustaa erittäin hyvin ja ottaa pallon pois. Se pelataan Okkojärvellä. Okkojärvi kolmosen ja Okkojärvi kolmonen. Tärkeä kolmonen. Brad pelaa Gaylle. Gayjärvelle. Järvi Nenoselle, Nenonen Vikingsille, Vikings siinä pumppaa ja todella tiilikkästi ajaa vähän Riihelä vastaan, Gay Riihelä tästä ulos Beilille, takaisin Riihelä, Beili, Herrola, Kravitsille postiin, häntä puolustaa nyt aika löysästi Kratz ja siitähän Kravits kiittää ja heittää Kratzin Beilille. Beili Lapovitsille, Lapovin Malitsallinen, Malitsan lähtee toria kohti, löytää kuomasta hyvässä heitossa ole Hirvikoski ja Hirvikoski lyö kolmosen sisään. Ja se kutti on viimeistä jaksoa jäljellä. Pallo Brattillä. Brad lähtee haastamaan Skaamoa, menee korille, nostaa tarkkaisen ja saa siitä virheen vielä. Kallio on nyt poista Hirvikoski, Kallio kääntää kuitenkin Vikingsille, hyvä syöttö Vikingsiltä, korille leikkaa vallo Gaylle. 7.20 pelaamatta viimeistä neljästä, Dragan Lapovic laittaa jälleen kolmosen sisään, Lapovicilla kasassa nyt 24 pistettä vastaamaan, Dupont hyökkäys levypallosta pelaa sen taakse, Järvi, Brad lähtee ja keskustaa, upea tiputus Gaylle, joka lyö hatun kallaan ja tää on heittokellossa näköjään ero. Ero pelikelloon, että